No tällä hetkellä, tänä vuonna Heros otettiin käyttöön oikeastaan kaikkialla muissakin meidän konttoreissa eri ympäri maailmaa. Intia, Hong Kong, USA, Ranska, Espanja, Uusi-Seelanti. Mitä mehän nyt onkaan näitä toimipisteitä? Siinä vielä muutama puuttuu, mutta tosiaan, nyt ollaan siinä, että ostolaskupuoli on täysin Herosissa hallinnoitavissa. Taloushallinnon maailma on muuttumassa. On aika nostaa gepardi pöydälle. Ostolaskuprosessilla on uusi aika. Heros, koska taloushallinto on palvelua.